Sananvapaus on aika hyvässä tilassa, että on huomioon sen, että meillä voi sanoa aika paljon asioita. Ja musta sananvapaus on niinku arvona niinku valtavan suuri. Musta ehkä niinku sananvapaus versus käytöstavat on kaksi eri asiaa. Että onko niinku käytöstavat kriisissä. Että mä oon saanut monta kertaa tämän, mutta sanonpa vielä, että et ne samat säännöt, mitkä tuo koulun pihalla on, niin ne samat säännöt voi ottaa aikuisetkin käyttöön. Terve kaikki FutuCastin kuuntelijat. Tervetuloa FutuCastiin. Mun nimi on Isak Rautio. Istun täällä mun kämpässäni ja ruudun toisella puolella jälleen kerran istuu William von der Baalen. Tää tulee ihan rutiinista nyt, Vili. Mä en edes ajattele noita sanoja. Vaan niinku, niin. Ja ne menee yleensä silleen aika hyvin. Tää on Nyt varustu sanojas. Joo, mitä sanoit? Sanoit sä aika hyvin? Eikö nyt tosi hyvin? Ei. Se oli muuten... Tervetuloa taas, joo, FutuCastiin. Me ollaan taas tämmöisessä mökkihöperö-etäjaksossa täällä liikkeellä. Tää nyt taas tämmöinen pieni maraton käynnissä. Ai niin, meidän tuottaja Samuel on sanonut, että me ei saada mainita noita maraton juttuja, kun se ei ole kenelläkään mitenkään relevantti, jos sä kuuntelet jonkun jakson ja sitten koko ajan mainitaan jostain maratonista, niin se ei kuulemma ole niin kuin hyvää. Se on ihan hyvä pointti. Periaatteessa. Kyllä. Mutta hei, ettei tämä lähde niin tämmöiseksi meidän kahden väliseksi mökkihöperyydeksi, niin introtaan meidän vieras. Tässäkin tulee hyvä jakso. Eli tämän jakson vieraana meillä on vihreiden varapuheenjohtaja ja kaupunginvaltuutettu Fatim Diarra. Tervetuloa. Kiitos. Onpa todella hauskaa olla täällä paikalla. Mä jonkin verran kuunnellut teidän podcastia, niin ihan superhauskaa päästä tänne itse puhumaan. Kiva olla Joo. täällä. Sä ennen jaksoa sanoit, että sä olit kuunnellut meitä ja tykännyt meistä, ja mä vähän play it cool siinä, mutta se oikeasti kuulosti tosi kivalta, eli kiitos siitä, kiitos propseista. Se on aina vähän sille samaan aikaan yllättävää ja hauskaa. Meillä on muutama vieras, joka on sanonut, että ne on kuunnellut aina, ja sitä aina miettii, että niin, no se on kiva. Ja sitten, mutta et, se, tosi kiva, että pääsit. Ja nyt tää on ollut tämmöistä, taas ollut silleen vähän niin kuin erilaiskutsuun vierat, kun kaikki on kotona, ja huomaa, että jotkut ihmiset, niin vierastaa ehkä vähän Zoomin käyttöä ja ei edes tiedä oikein, miten se toimii. Ja sitten jotkut on taas ehkä vähän helpompi aikatauluttaa tälleen niin. Johonkin arki-iltaan. Niin, niin musta tuntuu, että mun päivät on niin kuin sitä, että mä istun erilaisten niin kuin Zoomien ja Teamsien ja Google Meetsien ja vaikka minkä kautta kokouksessa. Että niin kuin kokoukset vaan vaihtuu ja tässä mä istun. Mä yritän vaihtaa paikkoja, ettei ihminen tavallaan mene täysin jumiin yhteen asuntoon. Niin mulla on 4 tai 5 eri pistettä tässä kämpässä, missä mä pidän kokouksia. Että tulee vähän semmoista vaihtuvuutta. Mä ajattelin, että sä olisit sanonut, että sulla on 4-5 eri asuntoa, joiden välissä sä vuorottelet. Se kuulosti, että se oli menossa siihen. Se olisi ihanaa. Vittu kun mä olisinkin. Joo, ei vielä. Onko kukaan muuten teistä käyttänyt Skypea tämän koronan aikana yhtään? Sitä ei mainita missään, se on aina ihan Google ja Teams. Tosi hyvä pointti, en ole. Siis mä oon ollut yhdessä kokouksessa yhden mun asiakkaan kanssa. Mä pidin yhden Skype-kokouksen ja se oli asiakkaan koolle kutsuma, mutta seuraavan kokouksen kutsuin koolle minä ja se oli sitten Teams-kokous. Sitten me siirryttiin hänenkin kanssa Teamsiin, koska ei nyt Skype on tavallaan varmaan kiva, mutta miksi käyttää Skypea, jos on kaikkea muuta. Niin onko se vähän niin kuin MySpace nyt? Se yhtäkkiä tapahtui tämän, kun tämä pandemia tuli. Se vaan jotenkin jäi. Kaikki puhuu Zoomista. Niin. Tätä podcastia ei ikinä tule Skype nyt sponsoroimaan tämän jälkeen. Tämä pitää joko editoida pois, tai sitten meidän pitää keksiä joku ratkaisu tälle. Se Fatim, kiinnostaa tietää susta. Eka, että mä introsin sut kaupungin valtuutettuna ja vihreiden varapuheenjohtajana, mutta mikä sun story on sen taustalla? Kuka sä oot? Kuka mä oon? Mä olen siis helsinkiläinen kaupunginvaltuutettu ja vihreän puolueen varapuheenjohtaja, mutta sit mä oon myös monia muita asioita. Mä oon siis Naisasialiitto Unionin puheenjohtaja, joka on siis Suomen vanhin tasa-arvojärjestö, perustettu 1800-luvulla, eli se järjestö on vanhempi kuin Suomi, ja musta on niin kuin aika siistiä olla sellaisen järjestön, niin kela sitä oikeasti. Ja se on aika upea tulla sellaisen järjestön puheenjohtaja myös, joka niin kuin joka on perustettu silleen, että kukkahatturouvat ovat menneet niin kuin porvariskaupunginosista pitkän sillan toiselle puolelle viemään niin kuin sivistystä tehtaiden jotenkin lapsukaisille ja taistelleet niin kuin naisten äänioikeuden ja niin kuin puolesta ja käyttäneet housuja. Yep. Jotenkin näin, ja sitten ajattelee, että nyt vuonna 2020 sitä puheenjohtaa tämmöinen musta muija, niin onhan se niin kuin aika kova juttu. Ja aika hurja jatkuma. On, siis jotenkin mä mietin, että kääntyisivätkö hän perustaja sinne haudassaan, mutta mä veikkaan, että se oli oman aikanaan niin radikaaleja, että ne ehkä vaan niinku taputtaisi hiljaa ja nostaisi lasin ehkä jotain brändiä riemukkaasti siellä.
Ja sitten ehkä muusta, niin mä teen päivätyötä vaikuttajaviestinnän asiantuntijana Pohjoisranta BCV:ssä, eli mä oon konsulttina siellä, teen viestintähommia aika paljon uusiutuvan energian asiakkaiden kanssa, ja sitten mitäs muuta. Mä asun Munkkiniemessä nykyään, kotosin Jakumäessä, tykkään käydä festareilla, nauraa liian kovaa ja törkeät jutut on parasta. Nice. Mä en tiedä, oletko kuulitse näistä festarijutuista? Mulla on huonoja uutisia. Joo, ne on nyt. Mä tiedän, se on surullista, mutta ehkä se on nyt. No, mutta se nyt on näin. Onko ne niin kaikki? Onko Flow kans? Ei vielä. Hirveän helsinkiläinen kommentti. Onko Flow kans? Ei. Mutta Flow on niin sikan aikaa vielä. Mä en niin ole vielä menettämässä toivoani sen suhteen, mutta onhan silleen, että nythän niin tämä oikea kysymys tässä on, että vappu on ihan just. Mm. Ja niin vappuhan on perus. Niin. Vappu on perus. Mutta sitä mä oon miettinyt tässä lähipäivinä nyt, että et niin mitä jos vappu on vaan se, kun tämä kaikki patoutunut karanteeni, energia tai mikä ikinä tämä niin turhautuneisuus, niin se vaan purkautuu ja jengi niin vaan, ei missään niin kuin, onko se implisesti kielletty, jos sä pidät niinku semmoista näennäistä turvaväliä, niin voidaanko me täyttää sitten niin 14 kaivopuistoa sen yhden kaivopuiston sijaan, mutta niinku, onko vappu oikeasti peruttu vai tuleeko tässä vaan tämmöinen niinku massatapahtuma? Tämä virallista päätöstähän ei olla vielä tehty. Me ei olla vielä tehty mitään virallista päätöstä siitä, mutta että kyllä mä nyt henkisesti varautuisin siihen, että vappu on peruttu. Että. Onpa jännä konsepti. Niin. Pitäisi mennä sinne, no mä en edes asu siellä, harmi, koska toi on itse asiassa tosi hyvä pointti. Mä en olisi ajatellut tuota, se on jotenkin niin kuin vaan jäänyt mielestä pois, että mitä siinä päivänä sitten oikeasti tapahtuu, kun ihmiset muuten olisi ulkona. Ja en tiedä. Mutta teillä on niin parveke, niin mä kelasin, että mä pidän ehkä parveken bileet tuossa parvekkeella, juon siellä skumppaa ja huutelen mummoille, että menkää takaisin kotiin, tai en mä tiedä, jotain on pakko tehdä, koska vapaa on vastaan. Vappu on paras Suomen kaupunkien juhla, missä niin. Suomessa kun juhlapyhä, niin pitää lähteä maaseudulle tai pitää mennä mökille, mutta vappu on se juhla, milloin saa olla niin kuin ihmisten joukossa, saa niin kuin nauraa ja juhlia ääneen riemuita, niin mua niin kuin harmittaa tämä, mutta tämä on nyt tällainen vuosi. Niin, mä luulen, että se on kuitenkin yksi huoli muiden joukossa, mutta niin. Ainahan sanotaan, että vappu ei lopu, eikä se lopu tänäkään vuonna, koska se ei edes ala. Niin, just näin, ensi vuoden vappu on megavappu. Nimenomaan. Niinpä, toivottavasti tämä paljastaa se, että me ollaan patouduttu näihin meidän tapoihin, ja nyt tämä kerran viedään meiltä pois, niin ensi vuonna me arvostetaan sitä vielä enemmän. Se olisi tämä niin paras skenaario. Hypätään suoraan niin meidän diippeihin aiheisiin, mitä meillä on varmaan paljon. Mikä sut alun perin vei politiikkaan tai yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen? No mulla on ehkä kaksi tavallaan sellaista politiikkaan mukaan lähtemisen aaltoa. Miten mä oon lähtenyt mukaan, ja se miksi on kaksi johtuu sitä, että mä oon kerran menettänyt toivoni politiikkaan. Mä oon nyt 33-vuotias, ja tänäkin aikana mä oon kerran todennut, että tästä ei tule yhtään mitään, että näin. Mutta ensimmäinen kerta, kun mä lähdin mukaan politiikkaan, niin mä olin silloin lukiossa, mä olin tullut takaisin just Kanadasta vaihdosta, ja sitten mä jotenkin siellä Kanadassa mua oli ärsyttänyt se, että niin moni mun kavereista ajatteli, että niillä oli elämässään ainoastaan niin kuin pari vaihtoehtoa. Niitä vaihtoehdot oli joku se, että ne menee töihin paperitehtaaseen, tai sitten ne jää himaan lasten kanssa, tai sitten jos Chaga käy, ne pääsee Walmartiin duuniin. Ja se, että nämä kolme vaihtoehtoa johtui siitä, että siinä kaupungissa, missä mä olin vaihdossa, porukka oli aika köyhää, ja ne tiesi, että vaikka Kanadassa yliopisto ei ole niin hirvittävän kalliita, niin siitä huolimatta niiden tulotasolla ne tiesi, että ne ei käytännössä pysty ikinä saavuttamaan sitä, ellei ne ole niin ekstra superälyttäitä. Ja sitten kun tulin takaisin Suomeen, niin mua ärsytti ihan uskomattoman paljon se, että mä olin elänyt vuoden maassa, missä mun ikäiset nuoret ei pystynyt oikeastaan unelmoimaan, missä oli se, että ei kannattanut, koska he tiesit, että sun paras chanssi on mennä naimisiin jonkun tyypin, joka pääsee paperitehtaalle töihin. Se oli musta niin kuin masentavaa vuonna 2004 Kanadassa. Sitten mä tulin Suomeen ja sitten mä olin jotenkin todella niin kuin hissan tunnilla ja yhteiskuntaopitunnilla todella äänekkäästi, että kaikki on roskaa ja tämä pitää muuttaa ja tämä pitää muuttaa. Ja sitten mun historian opettaja sanoi, että no mitäs, jos menisi tuonne lukiolaisliittoon, että siellä ne jaksaa kuunnella sun länkytystä, että laita toi sun angsti johonkin hyvään käyttöön. Ja sitten siitä lähti, ja sitten mä liityin vihreisiinkin siinä samalla, ja mä olin sen liiton varapuheenjohtaja. Jotenkin se sopi mulle, että mulla on sopinut se, että kun mulla on hirveän intohimoinen ihminen, niin mä kanavoin sen johonkin tekemiseen. Ja politiikka on ollut mulle sellainen keino saada asioita. Ja sitten
sitten mä erosin puolueesta, joskus olisi ollut silloin 2000 jotain, nyt mä en muista sitä vuotta tarkasti, mutta se oli silloin, kun vihreät meni hallitukseen, ja sitten se hallitusohjelma tuli, ja sitten se ei ollut sellainen, mikä mun mielestä oli sellainen, minkä vihreät pystyi allekirjoittamaan, muuten semmoinen olo, että me ollaan petetty meidän periaatteet ja ketä me ollaan. Ja sitten mä erosin puolueesta ja sitten me hävittiinkin sitten vaalit 2011 tosi kovasti. Vihreät otti turpaan ja oli pienempi kuin niinku vuosiin. Ja sitten mä olin silleen, että okei, että se niinku todisti mulle käytännössä sen, että jos sä petät sun lupaukset, niin ei se ole, niin silloin ketä sä oikeasti olet. Ja sitten mä sen jälkeen tein... Mitä ne oli? Voinko me keskittää, mitä ne oli nää? Joo. Siis mun mielestä silloin me leikattiin koulutuksessa siinä hallituksessa, me leikattiin opintotuesta. Tämä oli tämä, mä muistan. Joo, se oli tämä. Niin kuin, ja sitten kun me oltiin kampanjoitu niiden puolesta, ja mä olin jakanut jotain flyeria tuolla kadulla, että missä on se opintotuki, jee. Ja sitten tuli tämmöisiä, niin se niin kuin silloin mun mielestä mä koin vahvasti niin, että nyt me tehdään jotain sellaista, että mitä ei saa tehdä. Ja mä muistan silloin vihreiden se räppi, mitä vedettiin, oli se, että nämä päätökset olisi huonompia, ellei me oltaisi mukana. Mm. Ja mä ymmärrän, ja mä oon sitä mieltä, että politiikkahan on kompromisseja, mutta jos sun ainoa peruste olla mukana jossain on se, että taisi huonompi, ellei me oltaisi tässä, niin musta se ei niin kuin ole riittävä. Ja se ei ollut mulle silloin riittävä, eikä se ollut nytkään. Ja nyt sitten mä toisen kerran lähdin mukaan politiikkaan, kun mä olin ryhtynyt opettamaan. Mä opetin Vantaalla, Porsossa, Mikkolan yhtenäiskoulussa, vain erityisopettajana siellä, epäpätevänä sellaisena. Ja sitten Mikkolan koululle. Meidän palkkaustantille Vantaan kaupungille. Niin mä olin siellä, että mulla meni hermo siihen, että mun oppilailla, että käytin mulle surkeat resurssit. Ja ihan kuin se, että siellä oli myös epäpätevä opettaja, kertoo myös siitä, että olisi surkeat resurssit. Minä olin myös huono resurssi. Ja sitten se, että kun mä soitin lastensuojeluun, mulle todettiin, että joo, että ei nyt voi tehdä mitään, että ei nyt ole niin pitkät jonot. Ja sitten mulla meni jotenkin hermosi, ja mä muistin, että niin, että se työkalu muuttaa näitä asioita. Suomessa on kuitenkin poliittinen järjestelmä. Ja sitten mä lähdin ehdolle kuntavaaleihin ja näin. Ja sitten tässä nyt sitten ollaan, että aika nopeasti nämä asiat on kehittynyt. Joo. Hyvä. Mun pitää kertoa yksi juttu susta. Tämä on viimeisin asia, minkä mulla on jäänyt susta mieleen. Ja tämä on mun mielestä ihan loistava juttu. Sulla oli, onko se pari kuukautta sitten tämä dick pic-homma? Joo. Joo, kyllä. Voitko parilla lauseella selittää, mikä tässä niinku ylipäätään oli kyse, sitten mä kerron tämän anekdootin susta, mikä mulla jäi mieleen. Joo, no siis joitain vuosia, tai niin kauan kun mä muistan, että mä oon ollut aktiivinen politiikasta ja näkynyt missään, niin kaiken maailman supersankarit on päättänyt lähettää mulle kuvia niiden pippeleistä. Ja se on ollut mustakin niin käsittämättömän hölmö, että mä päätin, että mä karnevalisoin tämän koko homman. En sen takia, että mä haluaisin niin kuin todeta, että kyse ei ole seksuaalista ahdistelusta, vaan sen takia, että mä ajattelin, että parempi ase tässä tilanteessa uhriutumisen sijaan on se, että mä karnevalisoin ja teen pellejä näistä pippeleiden paljastelijoista. Kyllä. Ja sulla oli tämmöinen pieni exchange tämmöisen tyypin kai, jonka nimi oli Artsi. Joo. Ja sulla jäi Artsi mieleen jostain erityisestä syystä. Mä voin lukea tästä, on siis Ilta-Sanomien artikkelista. Yksi peniksestään kuvan lähettäneistä esiintyi nimimerkillä Artsi. Artsi tiedusteli viestissään, onko kilpailu vielä voimassa, kilpailu heittomerkeillä, ja voisiko juuri hänen peniksensä olla koko kansan penis. Eli siis lähti dick picin, koska sä olit sanonut aikaisemmin, että niin kuin seuraava, niin sä julkaiset sen, ja siitä tulee koko kansan. Ja sit sä sanoit tämän. Kävin Artsin kanssa tosi hyvän keskustelun aiheesta. Hän ajatteli, että lähettämällä kuvan peniksestään hän voisi saada suurta mainetta. Minä selitin, että näin ei ihminen saa toimia, ja Artsi hymäsi mielestäni sen tosi hyvin ja otti asian järkevästi vastaan. Olemme hyvässä yhteisymmärryksessä siitä, mitä ihmisen kannattaa ja ei kannata tehdä. Ja mun mielestä on ihan loistava tilanne just siitä, että miten sä voit tavallaan seistä periaatteiden takana, olematta defensiivinen tai aggressiivinen, ja silleen niin kuin näkeä sen ihmisyyden siellä takana jollain tavalla. Että niin kuin vaikka, ja mun mielestä tämä on niin kuin ase, mikä pitää mistä itseensä pitää välillä muistuttaa eniten just niissä tilanteissa, kun
se on eniten epämukavaa. Et just tässä on tyyppi, joka on lähettänyt sulle joku dickpikin. Ja sulla on niinku semmoinen inhottava fiilis tästä tyypistä, vaikka sä et edes tunne koko henkilöä. Se on niinku ilmestynyt sun elämään just. Ja tää on niinku se tapa, millä se on ilmestynyt sun elämään. Mutta sitten kuitenkin niinku nähdä sen tilanteen yli ja jollakin tavalla tajuta, että tuolla on joku tyyppi, joka tietysti jostain syystä on tehnyt tämän päätöksen. Ja jollain tavalla, niinku, että sä et välittyykö tämä idea tässä jollain tavalla? Mun mielestä oli tosi hienoa. Tosi hienoa tota. Kiitos. Arvostan tota. Mä yritän siinä, että mä ajattelen, että jotenkin mä yritän tehdä politiikkaa ja muutenkin toimia maailmassa sillä tavalla, että ne mun toimet kehittää tilannetta paremmaksi ja että niin kun se lopputulos on parempi. Ja mulla ei ole niin kun mitään hirvittävän suurta tarvetta voittaa erilaisia niin kun tilanteita, vaan mun niin kun tavoite on siinä, että miten se kokonaisuus muuttuu paremmaksi. Ja se vaatii aika paljon semmoista pinnaa multa, koska mun, niin kun, mun perusluonne on räjähtää saman tien naamalle. Mutta sitten se yleensä ei ole se niin kun paras tapa toimia, koska silloin niin kun aggressio synnyttää aggressiota. Ja ei tämä tarkoita, että mä hyväksyn ihan mitä vaan, että et jos joku haukkuu mua, niin kyllä mä nyt totta kai se tuntuu musta inhottavalta. Sitten mä aina mietin se, että mikä on aidosti se reaktio, joka saa sen parhaimman lopputuloksen aikaan. Mutta toi on niinku älyttömän vaikea, että mä luulen, että toi on niinku taito, jos niinku sitä kehittäisi tai niinku moni kehittäisi tota taitoa, niin meillä olisi varmasti niinku tietyt keskustelut vielä paljon paremmalla mallilla. Et sehän on ihan selvää, että se on täysin ok myös reagoida sillä tavalla, että pelästyy tai hermostuu tai mitä ikinä. Et sehän on niinku se looginen reaktio ja se ei ole mitenkään väärin, mutta tosi usein tuntuu vaan, että tämmöiset tilanteet tai ylipäänsä keskustelut tasa-arvosta, niin ne menee aika aggressiiviseksi ja siitä tulee aikaan joku tämmöinen niin kuin koston kierre, että se on niin kuin koska on ollut niin kuin jotain, tai siis tavallaan se, että se semmoinen koston kierre alkaa siitä, että pakko antaa vähintään samalla mitalla takaisin ja se vaan sitten johtaa siihen, että loppupeleissä niin tämä, mitkä asiat ei muutu paremmaksi, että se on sitten niin kuin puoli ja toisi uudestaan, että kyllä varmaan toi on niin kuin pitkäjänteisempi ratkaisu, jos siihen vaan pystyy. Ja kyllä mä ajattelen, että tuossa tilanteessa varsinkin, tuossahan on kyse myös, tuossa Artsin keississä kyse oli myös niin kuin valta-asetelmasta, että siinä mulla olisi ollut, niin mulla oli siinä tilanteessa käytännössä valta, missä mä olisin voinut Suomen kansan edessä niin kuin nöyryyttää ja nolata hänet ja käytännössä tehdä siitä silmätikun ja niin kuin käyttää sen tavallaan oman agendani niin kuin vihan suuntaamiseksi häntä kohtaan, jolloin silloin mä olisin käyttänyt sen valta-aseman, mikä mulla on, niin kuin väärin. Ja mä ajattelen, että siinä kun sulla on valta-asema, niin sun pitää aina tiedostaa se, että se on sinulla, ja sitten niin kuin suhteuttaa sun toimet siihen, että sillain olisi jollain tavalla niin kuin tasavertainen. Niin. Kyllä, ja se tavallaan riisuu myös se kaikki nämä haarniskat, sen joka niin kuin haittaa sitä niin kuin inhimillistä keskustelua siinä välissä. Koska sen sijaan, että sä vastaisit johonkin tämmöiseen provokaatioon, sille reaktioon, mitä sillä provokaatiolla haetaan, niin jos sen tavallaan torjuu ja jos sä niin kuin otat sen ilmapallon, sen näkymättömän ilmapallon, jonka tämä provokaatio heittää se ilmalle ja sitten boksautat sen tai niin kuin vaan osoitat sitä, että tässä on nyt mikä tämä niin kuin, vähän niin kuin kiusallisissa tilanteissa paras tapa päästä eroon kiusallisuudesta niin kuin mainita se kiusallisuus. Kyllä. Sä kerroit just tuossa äsken, että tämä on vähän se tapa, miten sä haluat ylipäätään lähestyä ihmisiä ja politiikan tekoa ja tämmöistä niin kuin keskustelukulttuuria. No se on mulle semmoinen jotenkin hyvin luontainen tapa tehdä se, että se ei ehkä aina ole ollut sitä, mutta mä oon havainnut, että se on mulle toimiva tapa tehdä se. Ja mä huomaan, että mä saan sillä parempia lopputuloksia aikaiseksi. Totta kai se vaatii sitä, että mä ehkä välillä venytän sitä omaa mukavuusaluettani sen takia, että se lopputulos on parempi. Mutta toisaalta on mun oma asiani, kuinka paljon mä haluan venyttää mun omaa mukavuusaluettani. Jos mä saavutan sillä tavoitteita, niin sitten mä näen, että se on hyvä. Et silloin musta on aika, niin kuin aika yhdentekevää, kuinka epämukavaa mulla on, kunhan ne paremmat tavoitteet sieltä toteutuu. Et sen verran mä oon kuitenkin idealistinen tässä hommassa. Jep, niin se on varmaan enemmän taide kuin tiede se, että miten noin kaksi asiaa tasapainottaa, että seistä omien arvojensa takana ja olla sillä tavalla niin kuin juurtunut ja tälleen, ei ole semmoinen löllö selkärangaton myötäilijä ja sitten samalla niin kuin yrittää pitää egonsa sen kaiken ulkopuolella. Se on varmaan, sille ei varmaan ole mitään niin kuin
tiettyä oppikirjaa, mitä voi vaan suoraan seurata? Vai pitää niin kuin tavallaan tunnustella ympäristöänsä koko ajan ja katsoa, miten, missä rajat menee? Niin, ja vaatii varmaan myös vahvan identiteetin ja silleen niin kuin kyllä, myös integriteettiä, että niin kuin tavallaan sitten kuitenkin tiedostaa ne molemmat puolet samaan aikaan, että se on myös semmoista niin kuin henkistä varmaan kypsyyttä ja älykkyyttä omalla tavalla kanssa, että no, nyt on kyllä hirveä, puhutte liian nätisti, mä tässä niin kuin harvoin veinaan aidosti punastuakin tässä, mutta mä ajattelen sillä tavalla, että se, että mä pystyn nykyään, että mä en olisi toiminut näin silloin, kun mä olin 23-vuotias, että mä oon nyt 33-vuotias, niin mun on ehkä helpompi, mutta se johtuu myös siitä, että tästä asemassa, missä minä nyt olen, niin mun on aika helppo myös suhtautua tiettyihin asioihin hymyillen tai silleen niin kuin ymmärtäväisesti, koska mulla on, mä kuitenkin olen niin kuin kuulun yhteiskunnalliseen eliittiin ja mulla on tietty valta-asema, mistä mä katon asioita, niin se tarkoittaa, että mä pystyn suhtautumaan niihin myös eri tavalla, koska mä en oikeastaan ole nyt hirvittävän uhattu mistään suunnasta. Ja sit mä oon itekin niin kuin mokailu ja tehnyt tyhmiä juttuja, niin mä ajattelen se vähän sillä tavalla, että kaikkien sauna palaa vuorollaan. Että sellaista se on, että kaikki mokaa ja sitten niin kuin pystyyn vaan ja näin, että jotenkin se armollisuus siinä politiikan ja kaiken tekemisen itselleen ja kaikille muille, niin se on musta jotenkin se niin kuin tärkein juttu, koska kaikki epäonnistuu, kaikki mokaa, kaikki tekee tyhmiä asioita, mutta se, että pitääkö ihminen tuomita ja lynkata sen takia, jos on kyvykäs oppimaan siitä pois, niin se on musta juttu. Ja tartsi on varmasti sika hyvä jättää, ei mitään niin kuin epäilyssäkään siitä. Toivon mukaan ei hirveästi enää lähettele tommosia juttuja ton jälkeen. Luuletko sä, että yhteiskunnassa ylipäätään tämä armollisuus on jollain tavalla kasvanut tai hävinnyt? Mikä on sun näkökulma tästä? Koska tästä puhutaan paljon. Mekin tykätään puhua keskustelukulttuurista ja siitä, että miten ihmiset ylipäätään keskustelevat niistä ideoista, mistä me keskustellaan myös tässä podcastissa. Niin, onko se sun mielestä asia, mitä tarvitaan enemmän jollain tavalla? Mun mielestä armollisuus ja arvon käsite on musta jotenkin hirvittävän kauniita ajatuksia, riippumatta siitä, uskooko mihinkään. Itse mä en tunnista käsittää synti. Mun synti on sama kuin paha juttu, mikä ihmiselle, joka syvästi uskoo Jumalaan, ei tietenkään ole. Mutta sitten taas armon käsite on sellainen, mikä puhuttelee mua valtavan kovasti. Ja mä ajattelen, että se, että me puhutaan siitä arvosta, niin se tuo sitä lisää meidän niin kuin arkeen. Mä kirjoitin pitkän päivityksen Facebookiin mun siis privatiille tuossa pari viikkoa sitten, siitä, että miten minä seisoin tuossa jääkaapilla yksi päivä ja söin meetwurstia suoraan paketista, ja se on ihan fine, koska on poikkeusaika, ja mä en normaalisti syö lihaa, mutta nyt on poikkeusaika, jos muu tulee parempi fiilis siitä, että mä vedän alushousullani meetwurstia jääkaapissa, niin se on ihan ok, että nyt pitää olla vähän armollinen itselleen, ja elää niin kuin todeksi sitä, että kovuudella harvoin saadaan aikaan mitään tosi hyvää. Ja musta tämä sama menee politiikkaan, mä mietin siinä, että ja kaikkea mitä tehdään on se, että jos me ollaan armollisia itsellemme ja toisillemme, niin me saadaan enemmän aikaa, koska se on inhimillistä, että semmoinen yhteiskunta, missä kaikista kovimmat ja niin kuin pahimmat ja julmimmat on ne, jotka menestyy, niin mä en tiedä, onko se yhteiskunta, joka on aidosti se, joka on paras meille kaikille, jossa kaikki uskaltaa yrittää parhaansa, vai onko semmoinen yhteiskunta, joka on armollinen ja anteeksi antava se, missä kaikki aidosti uskaltaa yrittää ja pystyy niihin parhaisiin suorituksiin. Onko se samaa mieltä tästä? Koska musta tuntuu, että aika pitkälti se syy, miksi ainakin se vaikuttaa siltä, että armollisuus olisi jollain tavalla kadonnut tai ainakin, että se olisi tämmöinen heikentyvä luonnonvara keskustelukulttuurissa, on se, että meillä ei ole semmoista. Niin moni keskusteluista tapahtuu somessa, missä meillä ei ole sitä inhimillistä yhteyttä. Että me ei tavallaan nähdä sitä ihmistä niiden sanojen takana. Ja sitten taas toisaalta, että kaikki keskustelun aiheet on politisoitu siihen asti, että ollaan unohdettu se sosiaalisuus. Jos me esimerkiksi, me varmaan tullaan puhumaan rasismistakin tässä jaksossa, ja musta tuntuu, että sen sijaan, että oliko me siinäkin unohdettu se sosiaalinen puoli, että onko se, miksi on yhtä tärkeää, että mitä sä äänestät verrattuna siihen, että onko sulla esimerkiksi, milloin sä viimeksi puhuit maahanmuuttajalle, milloin sä esimerkiksi viimeksi oot lukenut jonkun ihmisen maan historiasta tai jotain tämmöistä, että miksi me ollaan, onko se,
vaaditaanko me enemmän tämmöistä niin kuin aktiivista yrittämistä tässä niin kuin tämmöisessä yhteiskunnallisessa keskustelussa, että me, niin kuin meidän pitäisi kohdata ihmiset ihmisenä ja niin kuin mennä tuonne ulos, okei ei, nyt ei kannata mennä ulos, mutta kohdata se ihminen, jollain tavalla niin kuin nähdä se siellä takana. Tämä on tosi idealistinen, mä en tiedä miten tämän niin kuin saa paketoitua johonkin niin kuin ratkaisuun, mutta onko tämä periaate jollain tavalla pätevä sun mielestä? Musta niin kuin sen tavallaan oman esimerkin kautta pystyy muuttamaan niin kuin yhteiskuntaa aika paljon. Että mä en varmasti pysty muuttamaan koko yhteiskuntaa, se on ihan okei, mutta mä pystyn ainakin vaikuttamaan siihen, miten mun toimet kohtelee muita ihmisiä ja minkälaista keskusteluilmapiiriä minä tuon siihen huoneeseen, missä minä olen läsnä. Ja lähdenkö mä liikenteeseen kysymällä kysymyksiä vai hyökkäämällä aina? No sehän on se, että miten pystyy muuttaa asioita. Mutta sitten mä pohdin sitä, että kun sanoit, että onko tämä niinku se, että me ollaan somessa keskustellaan, onko tämä muuttanut tätä maailmaa? No mä oon kasvanut, tai siis niin kauan kuin mä oon toiminut politiikassa, niin sosiaalinen media on oikeastaan ollut olemassa. Että en mä oon elänyt aikaa ennen somea, ja musta hirveästi puhutaan siitä, että aika ennen somea, aika ennen sitä, aika ennen tätä. Yhteiskunta on, tai maailma on koko ajan muuttuva, vellova palikka, joka muuttuu jatkuvasti. Mutta kyllä Suomen syklisyys on tehnyt sen, että jos sulla on tarkoituksena vaan näyttää sun omille kannattajille, että sä oot koko ajan oikeassa, niin silloin sun ei kannata edes yrittää ymmärtää muita. Ja siinä niin kun, mä oon itse tehnyt monia semmoisia valintoja, missä mä oon niin kun tarkoituksella päättänyt ottaa semmoisen kannan, mikä ei ehkä ole niin kun mun oletettujen kannattajien mielestä se kaikista niin kun helpoin. Hyvä esimerkki on se, kun Demarin nuorten puheenjohtaja Mikko Näkkäläjärvi, hän paljastui se, että hän oli tehnyt tehnyt siis eläinsuojelurikoksen, ja niin kuin voidaan olettaa, että vihreiden kannattajat pitävät eläimistä. Teen tämmöisen oletuksen, ja mä sitten totesin, että Mikkel on totta kai toiminut mä väärin, mutta että oman ajattelini mukaan, jos ihminen on nuorena tehnyt jotain kamalaa, niin se ei tarkoita sitä, etteikö hän voisi niin kuin kasvaa ja oppia pois siitä. Ja koska mikäli näin ei olisi, niin silloinhan meidän pitäisi todeta kaikille teineille, jotka tekee mitä tahansa hirveätä, että ihan sama, sä oot ihan surkea ja susta ei ikin tule yhtään mitään, ei yhteiskuntana edes yritetä, vaan mä ajattelen se, että Mikkelistä on tullut Demarin nuorten puheenjohtaja ja tekee niin kuin valtavasti hyvää työtä yhteiskunnassa, osoittaa juurikin sen, miten se eksynyt nuori pystyy tavallaan kasvamaan ja löytämään sen paremman tien. Että jotenkin mä yritän, niin kuin, että musta tavallaan aina pitää yrittää katsoa, mikä on se tapa, miten päästään niin kuin pois tollaisista. Kyllä. Sitten ehkä vielä kommenttina kanssa tuohon Iissakin ajatukseen se, että et ei se varmaan kuitenkaan itsessään, some on taas niin kuin vaan väline, ihan samalla tavalla kuin teknologia on väline, että kyllähän se on niin kuin meistä kiinni, että miten me sitä käytetään, ja niin kuin varmaan toi niin kuin tietyt keskustelut olisi vaikeita ja niin kuin yhtä niin kuin huonosti toteutettuja, vaikka ne ei olisi somessa, mutta somessa varmaan ne on jotenkin niin kuin käsin kosketeltavimpia ja ne reaktiot on niin kuin tavallaan tapahtuu heti ja sitten ne tuntuu aina ehkä maailmaa isommilta siinä hetkessä, mutta sitten kuitenkin some myös tuo hirveän paljon ihmisiä niin kuin keskusteluun mukaan, joilla ei ollut mitään vaikutus tai mitään sanomista aikaisemmin, että se on aina jotenkin tuntuu, että se on vaan väline. Mä rakastan someen, musta se on mahtava sen takia, että sä oot olemaan aika aktiivinen Instagramissa, niin musta on ihanaa se, että mä pystyn puhumaan siellä täysin tuntemattomien tyyppien kanssa, jotka kysyy multa, että miksi äänestit noin, tai miksi te teitte näin, tai mikä tää, tai mikä toi juttu on, tai mikä tää kokous, entäs milloin tämä, ja se on musta tuonut sen niin kuin typerä sanoa kansalaiset, mutta kansalaiset, niin kuin stadilaiset lähemmäs minua, ja musta tekee hyvää politiikalle, ettei politiikka ole sitä, että kerran kesässä mennään tuonne toritapahtumaan, hymyilemään ja vilkuttamaan, ja sitten niin kuin, ja se on siinä, vaan se, että ihmiset myös tietää, mitä minä teen, niin musta on aidosti ja hyvä asia. Kyllä, joo, siis se on nimenomaan, ei ole millään tavalla tarkoitus heittää lokaa somen päälle sinänsä, koska siis nimenomaan se, että mä voisin ylipäätään edes puhua siitä, miten somekeskustelut on jollain tavalla epäinhimillistäviä, on se, että niitä somekeskusteluja tapahtuu ylipäätään. Mm. Että siis sillä tavallahan se on varmaan luonutkin tämän uuden kentän, siis nyt ihmisten saa niinku ääntänsä kuultua kovemmin kuin koskaan ennen just tämän takia, ja se on tosi tärkeä asia. Mutta kyllähän me niin kuin monta kertaa ollaan puhuttu myös siitä varjon puolesta, se on kuitenkin vieläkin pitää paikkaansa, että siellä tapahtuu myös tosi paljon niin kuin huonoja asioita
että et sitä välinettä käytetään tietysti myös huonoihin tarkoituksiin, että et siinä mielessä niin tavallaan sen käytön opettaminen ja ylipäänsä se, että opittaisi keskustelemaan ja ehkä opittaisi sitä armollisuutta tai opittaisi ylipäänsä enemmän myötätuntoa, niin se tekisi hyvää meidän kaikille keskusteluille, ihan sama sitten, että missä foorumissa ne tapahtuu. Että siinä on kuitenkin aika pitkä matka kuitenkin siinä niin kuin vielä, että ennen kuin ne keskustelut alkaa olemaan sivistyneellä tasolla niin kuin kauttaaltaan. Niin, ja sitten ehkä somessa on myös se, että some paljastaa myös, että kun somessa aina tietty porukka alkaa huutamaan jotain, ja se voi olla niin kuin näin pieni, mutta siis tosi pieni, mutta sitten kun kyseessä on kuitenkin niin kuin, mutta sitten jos poliitikko on aika semmoinen, niin kuin moni meistä poliitikoista on hyvin perso tavallaan huomiolle ja suosiolle, niin se pieni porukka saattaa kääntää jonkun hyvän asian ihan eri suuntaan sen takia, että joku on vähän huutanut jostain, ja se on mun mielestä niin kuin surkeeta ja surullista, mutta sitä tapahtuu jatkuvasti. Kyllä. Ja onko se hyvä, että niille, että nämä huutelijat saa niin paljon huomioon sitten? Niin kuin, pitäisikö mä en tiedä, onko se mitä sä tarkoitit, mutta pitäisikö sitten... Ihmisen pitäisi kasvattaa vähän selkärankaa poliitikkojen, että meidän pitäisi ehkä enemmän, niin kuin, että mä oon monta kertaa sanonut, että ihmisten perseen pitää kestää vähän sitä merivettä, että jos haluaa tehdä tätä hommaa, että jos toimii, jos aina niin kuin menee sen mukaan, minne joku huutaa koviten, niin silloin päätökset on lyhytaikaisia, ne on huonoja ja se lopputulos ei ole harkittu, sillä yleensä ne, jotka huutaa koviten, niin ei oikeastaan ole ne, kellon hätä. Kun mennään onnettomuuspaikalle, niin ei pidä katsoa sitä, joka istuu siinä ja huutaa, vaan sitä, joka makaa hiljaa paikallaan liikkumatta. Silloin se todellinen hätä. Kyllä. Onko se hyvä asia, tämä on aikamoinen niin kuin puskan takaa tämä kysymys tulee, mutta onko se hyvä asia, että kun me puhutaan esimerkiksi rasismista, että se on tabu? Mä voin vähän avata tuota, jos on vaikea vastata tuohon. Mutta onko se hyvä? Vähän niin kuin tuli mieleen tuosta äskeisestä, että jos puhutaan tämmöisistä keskustelullisista magneeteista, just näistä ääripäistä, jotka huutelee, onko se sitten huomionhakuisesti tai ei, niin onko se hyvä, että siitä keskustelu muodostuu näiden ihmisten takia tabuu, ja sitten, että siitä tulee jollain tavalla vaikeasti lähestyttävä niiden ihmisten tai niille ihmisille, joiden ääni oikeasti pitäisi kuulua. Ymmärrätkö sinulle, mitä mä tarkoitan? Ymmärrän täysin, mitä tarkoitat. Ja mä ajattelen, että se siinä onkin vaarallista. Ja mä ajattelen, että siinä käytännössä niiden, kelle se mikrofoni on, niin niiden pitäisi ymmärtää, kenestä ne puhuu ja antaa tilaa sille, kenen ääni ei kuulu. Ja tämähän on kaikissa keskusteluissa on tämä sama kysymys, että jos puhutaan niin kuin rasismista, niin mun mielestä tavallaan siinä pitää miettiä, ketkä siitä puhuu ja kenen näkökulmasta asiaa käsitellään. Ja tämähän on hirvittävän hankala, samoin kuin feminismikeskustelussa tai missä tahansa keskustelussa, niin käytännössä se, että ketkä päästetään ääneen, niin se on niin kuin... Ja sitten myös se kysymys siitä, että mikä on niin kuin kokemusasiantuntijoiden ja mikä on tutkitun tiedon välinen niin kuin ero. Että nämä on myös kaksi täysin eri asiaa, jotka pitää niin kuin järkevässä suhteessa ottaa mukaan siihen smoothieen. Kyllä. Me puhutaan paljon myös sananvapaudesta. Mikä on sen tila sun mielestä nykyään? Koska tässä kehitetään niin paljon eri mielipiteitä ja siis sitä kuulee, että nyt että näitä asioita ei saa sanoa ja näitä asioita ei saa sanoa, mutta sitten taas toisaalta nykyään, kun meillä on some ja meillä on niin kuin enemmän ihmisiä, meillä on enemmän ja enemmän ihmisiä koko ajan siellä keskustelukentässä, eli sillä tavalla meillä on enemmän sananvapautta kuin koskaan. Onko sulla mitään tämmöistä yleistä diagnoosia siitä, että missä tilassa meillä on sananvapaus Suomessa tällä hetkellä? No, sananvapaus on aika hyvässä tilassa, että on huomioon sen, että meillä voi sanoa aika paljon asioita. Ja musta sananvapaus on niin kuin arvona niin kuin valtavan suuri. Musta ehkä niin kuin sananvapaus versus käytöstavat on kaksi eri asiaa. Että onko niin kuin käytöstavat kriisissä. Että mä oon saanut monta kertaa tämän, mutta sanonpa vielä, että et ne samat säännöt, mitkä tuo koulun pihalla on, niin ne samat säännöt voi ottaa aikuisetkin käyttöön. Että jos sä et sano jotain, jos sanot lapselle, että älä sano noin, niin yritäpä itse. Kyllä. Mä kirjoitan tuon alas hetkinen. Tuli,
Joo, mun mielestä on, se on, mun mielestä toi on se juttu siinä. Että... Se on just niin. Ja me, oliko se Jukka Lindström sanoi joskus meidän jaksossa, että kun puhuttiin sananvapaudesta ja sitten kun jengi valittaa, ettei saa sanoa, niin kyllä mun mielestä, ja niin kuin ihan selvästi saa sanoa ihan mitä tahansa, mutta että kyllä se pitää olla myös valmis kohtaamaan niin kuin jonkinlaiset seuraukset, jos sanoo kyllä asioita, jotka on niin kuin täysin ei pidä paikkaansa tai, tai on niin kuin totaalisen rasistisia tai jotain, niin kuin, tai jotka ei vaan pidä paikkaansa, niin se ei ole sananvapautta, että ei tule mitään seurauksia siitä, mitä sanoo. Mutta se, että sä et joudu vankilaan siitä, mitä sä sanot, niin se on sananvapautta. Kyllä. Jep. Ja siksi mä, niin kuin, musta on turhaa, että keskitytään, mä tiedän, mä kysyn itse kysymyksen, mutta musta on jotenkin turhaa, että keskitytään niihin niin kuin rajoituksiin sen sijaan, että keskitytään just siihen, niin kuin, että millä tavalla me keskustellaan. Ne keskustelutaidot ja se, että miten eriäviä ideoita kohdataan ja miten se ihminen ymmärretään niiden taustalla ja kaikki nämä muista. Nämä on paljon tärkeimpiä asioita ja näihin ei keskitytä yhtä paljon kuin niihin, että mitä saa ja mitä ei saa ennä sanoa. Se on hyvin sanottu, että just noin käytöstavat on tavallaan se, koska... Et se, niin kuin ne sananvapauden rajat, niitähän tarvitaan vaan sen takia, että A, kaikki ei ole kavereita toistensa kanssa ja B, koska jollain on huonoja ideoita, joita pitää kuitenkin saada jollain tavalla esitettyä. Ne on ne kaksi syytä periaatteessa. Näin. Ja mutta jotenkin se, että kyllä mä niinku huomaan sen, että jos joku sanoo jotain niinku aivan käsittämättömän törkeätä ja hirveätä, niin en mä pidä sitä mitenkään järkyttävän viisaana ihmisenä. Ja en mä ole silleen, että vau, mikä älyn niin kuin pyörämyrsky sieltä saapuu, että ihanaa, vau, hukuta minut tietoosi. Et ei mulle niin tuu sellaista reaktioa. Ja sitten jotenkin se, että mä oon niin et havainnut sen itsestäni, että kaupunginvaltuustossa vaikkapa, kun mä huomaan tilanteen, missä vaikka perussuomalaiset alkaa niin selkeästi trollaamaan ja yrittää saada aikaan semmoisen niin kuin räntin, mikä tavallaan luo vastakkaan asettelua, niin mä en lähde siihen mukaan. Ihan sen takia, että mä tiedän, että valtuuston valtasuhteet menee jo sillä tavalla, että se niiden temppu, mitä ne tekee ainoastaan sen takia, että ne pystyy myöhemmin jakamaan Helsingin kanavalta niiden puheenvuoroja, missä ne niin kuin pelottelee ja niin kuin puhuu valheita, niin en mä lähde siihen mukaan, koska mä tiedän, että ensinnäkään mä en näe, että semmoiselle roskalle pitää antaa niinku tilaa, ja sitten se, että minkä ihmeen takia mä lähtisin heidän leikkiinsä. Et se ei niinku edistä mitään hyvää tässä yhteiskunnassa. Et mä osallistun keskusteluun, ja mä niinku sanon asioita, mutta jos tulee semmoinen niinku hölmöily, niin sitten mä en kyllä siihen lähde mukaan, että yleensä ne on niinku tietyt miehet, jotka tähän seikkailuun lähtevät mukaan, harvemmin naiset, tämän olen huomannut. 3 vuoden kokemuksella kehtaan näin sanoa. Just niin. Mistä sun mielestä, tai oliko sulla vielä kysymys, koska mä tietää, että mistä tunnistaa hölmöilyn, koska tämä on myös taito, mikä mäkin tarvii mun elämässä, että mä en provosoidu kaikesta turhasta, ja sitten mä lähden siihen mukaan, että mistä tunnistaa sun mielestä hölmöilyn? Missä se raja menee? No, mutta hölmöily on sellaista, että lähdetään, niin kuin, että sä tiedät, että tämä ei niin kuin johda yhtään mihinkään, että tämä ei millään tavalla edistä se sun tavoitetta, mutta sit lähtee vaan semmoiseen mukaan semmoiseen ihmehärväykseen, missä tavoitteena on vaan niinku pelotella. Niin se on musta niinku, se on hölmöilyä. Hölmöily on hölmöläistä hommaa. En mä ole hölmöläistä. Mä lähden mukaan. Ja sitten ehkä voi miettiä kans, että tuleeko tämä keskustelu niin kuin ennen kuin lähtee, että tuleeko tämä oikeasti johtaa mihinkään fiksuun. Mä ainakin yritän puntaroida, että kannattaako tämä nyt käyttää hirveästi energiaa. Että jos tuloksena, niin, että jos lopputulos on, niin kuin, että tunti väännetään edes takaisin ja lopputulos on niin nolla, niin sit se on varmaan, niin kuin, voi käyttää sen tunnin johonkin järkevämpään tekemiseen. Että jokaiseen juttuun ja taisteluun ehkä ei tarvitse osallistua, että voi valita ne tuottosimmat kanssa. Että vaikka onko hyvä olla periaatteet ja olla idealistinen näin, niin ne voi käyttää ehkä parempiin paikkoihin välillä. Kyllä, ja sitten esimerkiksi se, että mulla ei ole semmoista niin kuin harhaa, että minä parantaisin internetin, että mun rakas aviomieheni on käyttänyt niin kuin öitä elämästään siinä, että jaksaa tapella jonkun tyypin kanssa netissä. Ei mulla mitään sellaista. Mä ajattelen, että mä niin kuin taistelen paremmin niin kuin maapallon törppöjä vastaan sillä, että mä nukun yöuneni tai katson, vaikka bingean jotain sarjaa tuolla, niin sitten mä oon rentoutuneempi seuraavana päivänä. Että mä en niinku ajattele, että se, että mä jään jankaamaan jonkun tyypin kanssa nettiin pelastaa maailmaa, niin se on en totta. Mä tahta.
Mä välillä luen semmoisia Twitter-ketjuja, mä oon niinku yrittänyt, mä en ole hirveästi, mä oon tässä tulossa pointtiin, mä en niinku hirveästi osallistunut ikinä tämmöisiin keskusteluun jossain foorumeilla tai Twitterissä, mutta mä välillä luen niitä niinku ällistyneenä, että miten kauan jotkut ihmiset jaksaa vääntää. Välillä voi olla silleen, että se toinen on kolme niinku viestiä putkeen hiljaa, se on vähän silleen, että et, come on, tuu takaisin, jatketaan vielä. Eikö oikeasti ole niinku sit mitään muuta, että mitä voisi, mä olen niinku ällistynyt vaan siitä, mutta oliko se joku Mikael Jungnerkin kävi, niinku, että hei, sä voit oikeasti scrollata vaan ohi, niin mun mielestä se oli ihan hyvä pointti, että ei tarvii jokaiseen juttuun mennä väliin. Sekin oli 16-vuotiaille minulle ihan käsittämätön konsepti se, että voi oikeasti vaan jättää, ei tarvii, se ei ole kysynyt sun mielipidät. ei tarvitse. Mut sitten taas välillä, niinku, onko se, tätäkin mä oon yrittänyt joskus, mä en tiedä miksi mä tähänkin käytän, mutta edelleen, siis muutama kuukausi sitten mä laitoin johonkin videoon, mä laitoin vaan kommentin, mutta mä yritin tehdä sen mahdollisimman kohteliaasti, tai siis niinku, että mä menen syyttämään mitään, niin mä kysyn siltä muutaman kysymyksen, että onko se tämä, mitä sä tarkoitat? Ehkä meidän pitäisi, niinku, onko tämä sun mielestä hyvä? Pitäisikö meidän olla tämmöinen niinku vastarintaliike jollain tavalla, että, niinku, että hyvän niinku internet-etiikan tai etiketin niinku vastarintaliike, mun mielestä olisi hyvä. Musta olisi tosi hyvä, mun mielestä niin kannattaa tehdä, ja sitten mä huomaan sen, että jos mä näen, että jossain niinku linkataan jotain tyyppiä, että okei, joukolla mennään kivittämään, niin mä oon aina ajatellut, että ei ole niin kuin, siinä ei ole kunniaa, että sä meet jonnekin, että sä meet sinne vihaseen väkijoukkoon mukaan huutamaan, vaan siinä, että sä meet sinne väliin ja sanot, hei lopetetaan, tai että no niin rauhoitutaan, tai meet puolustamaan, niin mä oon ajatellut, että siinä on aina enemmän sellaista, niin kuin, että se on niin oikeemmin toimittu, niin mulla on ihan tapana sellainen, että mä näen, että jotain jossain joukko linkataan, niin mä meen sinne väliin ja sanon, että hei, lopetetaan, rauhoitutaan, sitten mä sanon muille, tulkaa mukaan, mennään, lopetetaan, rauhoitutaan. Ja mä teen tämän varsinkin, niin kuin jos jotain sellaisia niin kuin naisaktivisteja jossain haukutaan, niin sitten vaan ihmiskilveksi sinne. Niin. Toi on älyttömän niin kuin tärkeää ihan kaikissa keskusteluissa. Tuota näkee, ja toi on niin kuin myös summa sitten taas somesta ja siitä, miten helppo on osallistua. Ja sä näet jonkun aiheen sun Twitter-kuplassa, ja sä oot silleen, että hei, tänään haukutaan tätä, ja sitten trending, niin kuin joku huoltovarmuuskeskus ja hankinnat, että nyt mennään popcornit esille ja sitten tägäykset käyntiin ja sitten lähdetään, niin kuin, eikä niin kuin ketkäksikään pysähdytä miettimään, että tuolla on kuitenkin niin kuin joku oikea ihminen ja ehkä tämä ei niin kuin hirveästi kuitenkaan johda mihinkään konstruktiiviseen. Et nyt ei tarvitse ottaa kantaa siihen, että mitä se ihminen on tehnyt. Se on niin kuin toinen keskustelu, mutta et se ratkaisu ei ole se, että vedetään joku ihminen täysin junan alle ja aiheutetaan ihan älyttömästi lisää mielipahaa. Niin, ja sitten kun yleensä, kun ihmiset niin kuin mokaa, niin yleensähän syynä ei ole se, että ihmiset olisivat niin pahoja, vaan se kyseessä on niin kuin tietämättömyys ja sitten niin kuin vahinko. Et yleensä kun mun menee lasi rikki, niin mä sanon hups, niin aika usein tämä on niin kuin kyseessä siinä tilanteessa muutenkin. Niin tämä on myös, me tullaan takaisin tähän armollisuuteen siinä, että jos joku tekee jotain väärin tai rikollista, totta kai se ihminen sitä tullaan tuomitsemaan, mutta pitääkö meidän mennä sinne lynkkaamaan ja pilkkaamaan, ja taas mentiin sinne välituntimaailmaan. Että jos joku tipahtuu, ottaa liian kovat vauhdit keinulla ja tipahtaa, niin pitäisi meidän mennä se heittää kiviin sen naamaan, että haha, paska, oot huono. Ehkä ei. Ehkä niin kuin ei siinä vaiheessa. Että sitä hävettää aika paljon muutenkin. Nimenomaan. Mutta on jännä. Tästä pitäisi ehkä puhua enemmän niin kuin yhteiskuntana. Tarvitaanko me enemmän taitoja anteeksi antamiseen? Koska nythän kaikki jää tuonne someen jollain tavalla jäljiksi. Et jos sä mokaat siellä, niin sit se on siellä. Sun pitää selitellä jossain vaiheessa sitä sun omaa mokaasi. Ja silläkin tavalla se voi olla ihan hyväkin tapa, tai siis hyvä asia, että joutuu kohtaamaan edelliset virheensä, kunhan sitten taas yhteiskunta olisi jollain tavalla valmis ottaa semmoisen vastaan. Että siinä olisi semmoinen tietty prosessi ja tietty moraali ja etiikka siinä sen, että nyt me ollaan valmiita antamaan sulle anteeksi, jos sä pystyt osoittamaan, että sä oot jotenkin niin kuin käynyt tämän prosessin läpi tästä mokasta. Niin, kyllä mä ajattelen sille, että sellainen yhteiskunta, joka antaa anteeksi, joka kannustaa, joka on armollinen, on parempi yhteiskunta. Musta on sama siinä, kun me puhutaan vaikka niin kuin yrittäjyydestä ja puhutaan siitä, miten ihmisillä on idea, ne ei uskalla ehkä lähteä toteuttamaan, ne ei uskalla sanoa sitä ääneen, niin siinähän on pelko siitä, että mitä tapahtuu, jos minä epäonnistun tai minua pidetään typeränä. Niin sellainen yhteiskunta taas, missä kaikki uskaltaa yrittää sanoa niitä hölmyjäkin ajatuksia ääneen, niin mä näen, että se generoi paljon paremman, enemmän niin kuin hyvää kaikille, kun se epäonnistuminen ja mokaaminen nähdään enemmänkin niin kuin lahjana ja osana prosessia kuin sellaisena, että nurkkaan häpeämään paska, me ei ikinä haluta kuulla susta.
niin mä näen, että se on parempi kaikille, se armollisuus ja se epäonnistuminen. Mulla on tämmöinen, niin kuin, mä en tiedä, että tämä on, mä haluan pitää harvasta, tosi harvasta tämmöisestä niin kuin illuusiosta, ideaalista kiinni, koska mä tiedän, että ne vähän niin kuin hämärtää maailmankatsomusta kuitenkin, mutta hyvä pitää muutama. Ja yksi niistä on se, että mun mielestä niin kuin paras tapa taistella huonoja ideoja vastaan on hyvät ideat. Kyllä. Et, ja että se on ainoa tapa, se ei ole vaan paras, mutta se on tietyn tapaa myös ainoa. Että sä et voi niin kuin, elää jossain vaihtoehtotodellisuudessa, missä näitä virheitä ei tapahdu, tai sitten, että kaikki ne ihmiset, jotka on tehnyt virheitä, on joku erillinen kategoria, jotka ei sitten saa osallistua enää. Mm. Että tämä on jollain tavalla niin kuin täysin kestämätön ajatus lähtökohtaisesti. Kyllä. Niin tavallaan se, että mä muistan, että mä opetin, mä sanoin hirveästi oppilailla aina, kun niitä pelotti jotenkin se, että ne epäonnistui. Ja mä olin, että ei, että koulu on juurikin se paikka, missä me ollaan sen takia, että me ei osata niitä asioita vielä, ja me harjoitellaan, ja me niin kuin tehdään, ja me kokeillaan, ja me testataan, ja se on mahtavaa. Ja jotenkin mun ajatus on se, että mä haluaisin, että yhteiskunta olisi enemmän sellainen paikka, missä me uskalletaan kokeilla ja testata ja epäonnistua sillä tavalla, että se on aina turvallista. Kyllä. Ja se olisi aika tervetullutta. Tuossa puhutaan, ainakin yrittäjyydessä puhutaan paljon siitä, että miksi Ruotsissa on enemmän niin kuin hyviä yrityksiä ja yrittäjiä, että siellä on sallivampi kulttuuri ainakin tuon suhteen, samoin Jenkeissä niin konkurssi on suunnilleen sulkahatussa tälleen stereotyyppisesti versus Suomessa sitten, niin sua katsotaan vähän vinoon, että varmasti tuommoinen olisi aika tervettä ihan, niin kuin, ihan kaikelle, mutta sen saavuttaminen niin tuntuu jotenkin päivä päivältä kuitenkin vähän vaikeammalta, että ehkä joskus, mutta Niin, ja jokainen me ollaan osa sitä tavallaan niin kuin muutosta tässä yhteiskunnassa, että miten me toimitaan, miten me tehdään, se muokkaa se todellisuutta meidän ympärillä. Että sen takia mä ajattelen itse, että omista epäonnistumisista puhuminen ja niin kuin sen paljastaminen, että jokainen meistä on ihminen, joka mukaa, niin se on musta niin kuin vaan jotenkin, se on niin kuin vapauttavaa, ettei yritä edes esittää millään tavalla täydellistä ihmistä. Jep. Niin, koska mä luulen, että se jollain tavalla myös valuu sun itsensä, että jos sä valehtelet muille, niin sä samalla valehtelet itsellesi myös. Ja sit näin. Sä et anna itsellesi mahdollisuutta parantua niistä virheistä. Kyllä. Olipa hyvä kela. Tää aiheutti tämmösen niinku hiljaisen tämmösen, että vau. Wow, pitää vähän pohtia hyvä. Vielä niitä eteenpäin. Me ollaan puhutaan tässä joka jaksossa, mutta kyllä se pitää mainita nyt, kun me eletään näitä aikoja. Mitä mieltä sä oot tästä? Onpa tarkka ja terävä kysymys. Mitä mieltä sä oot näistä korona-ajoista nyt? Mitä nämä on herättänyt? Mitä tämä on muuttanut esimerkiksi sun duunias? Tai onko sulla mitään erityisiä huolia tai ajatuksia, mitä tämä koko tilanne on herättänyt? Mun mielestä tämä korona, niin kun mun oma tilannehan on aika hyvä. Mä olen keskiluokkainen, mä asun omistusasunnossa. Jos mä haluan, niin kun mä voin laittaa niin kun mun asuntolainani tauolle. Meitä on 2 30 vakituisessa työsuhteessa olevaa aikuista ihmistä. Meidän tilannehan on aika hyvä, jos meidät lomautetaan. No mun aviomies on osittaisin lomautuksella, mä oon ensi viikolla, ensi kuussa ja seuraava viikon lomautettuna. Niin tämä niin kuin ei ole mitään, johtuen siitä, että meidän asema on niin valtavan hyvä tässä yhteiskunnassa. Me niin kun angstataan siitä, että onpa paskaa, kun pitää mennä etäviineille kavereiden kanssa. Ja onhan tämä kurjaa, mä seison alushousulla, niin jääkaapilla vedän jotain salamia tuolta, joka on niin kun aivan käsittämätöntä toimintaa, niin kun, ihan niin kun, aivan älytöntä. Mutta mun mielestä tämä kriisi on paljastanut ne yhteiskunnan valuviat. Käytännössä ne kohdat, missä meillä on tällä hetkellä niitä heikkouksia meidän hyvinvointivaltioissa. Sosiaalityöntekijät kertoo jatkuvasti siitä, että miten kaduilla kävelee ihmisiä, jotka on väsyneitä, jotka on aivan rikki, jotka ei pysty enää huolehtimaan itsestään tai toisistaan. Meidän niin kuin julkiset vessat on ihan täynnä kodittomia, jotka nukkuu siellä. Lastensuojeluilmoituksia tulee tällä hetkellä keskimääräistä huomattavasti vähemmän. Mä en usko, että se johtuu siitä, että yhtäkkiä niissä kodeissa, joissa on hankalaa, on yhtäkkiä ruvettu pelaamaan perheen kanssa Afrikan tähteä ja niin kuin virkkaamaan yhdessä äidin kanssa villasukkia, vaan mun mielestä tämä kertoo siitä, että tämä kriisi on käytännössä, tämä paljastaa meille ne kohdat, missä menee huonosti, ja nyt me niin kuin odotetaan, että tämä kaikki räiskähtää esille. Se on musta, että mä olen keskiluokkainen, mulla on kaikki tosi hyvin,
Ja mun on helppo olla vähän ahdistunut ja vetää salami. Kyllä. Onko meillä vähän tämmöinen, sano vaan Vili, mä oon pelättänyt koko tämän jakson, niin nyt sulla on jotain sanottavaa, se on varmaan fiksumpaa kuin mitä mulla on. Ei, mutta sitten tuntuu, että tuosta kulmasta ei puhuta, että niin kuin mediakin keskittyy aika yksipuolisesti tiettyjä asioita, että me seurataan niin kuin statistiikkaa ja dashboardeja, ja tietenkin tosi tärkeää seurata tartuntamääriä ja ylipäänsä rajoituksia, mutta että aika vahvasti keskittyy sitten totta kai niin kuin markkinoihin ja keskittyy aika vahvasti tukiin ja nämä on tärkeät osia, koska ne on kuitenkin yhteiskunnan rattaita ja ne on tosi tärkeät osia, mutta en mä ole lukenut hirveästi artikkeleita, missä puhutaan siitä, että vessat on täynnä kodittomia tai niin kuin tämmöistä niin kuin statistiikkaa tuodaan esille, että ehkä sitä ei validoitu tarpeeksi tai sitten vaan sitä ei, niin kuin, siitä ei nyt vaan puhuta tällä meille. Hetkellä. Eihän se ole sellainen, mikä koskettaa niin kuin minun elämää juuri millään tavalla, että en mä käytä julkisia vessoja. Mä käyn Stokkalvessa, sun pitää käydä mukaan keskustassa. Niin kuin tavallaan, en enää, niin sekin meni jo. Ja Munkkiniemen mummot nyt tekee byyhyy. Mutta käytännössä niin kuin se, että moni, niin kuin, et käytännössä niin kuin lehdetkin puhuu niistä asioista, mitkä totta kai koskee sitä niin kuin suurinta osaa meistä, eikä niinkään sitä porukkaa, joka elää siellä yhteiskunnan reunoilla. Samaan aikaan, kun rajat on kiinni, me tiedetään, että huumeita tulee vähemmän maahan, mikä on totta kai hyvä asia, mutta kun huumeita tulee vähemmän maahan, niiden hinnat nousee, ja sitten nämä ihmiset, jotka on riippuvaisia, ei ne voi yhtäkkiä vaan olla se, tänään lopetan huumeiden käytön, vaan että ne joutuu uuteen shokkitilanteeseen valtavan nopeasti. Tämä käytännössä iskee niinku sinne, missä on muutenkin vaikeaa. Samoin kuin ne nuoret, ketkä on vaikka töissä nollatuntisoppareilla. Itse kun mä oon ollut tehnyt töitä nollatuntisoppareissa, se on ollut musta ihanaa. Musta oli kivaa opiskella kaupan kassalla töissä silloin tällöin tolloin. Se sopi mun elämäntilanteeseen. Mutta jos mä olisin vaikkapa niin kun 22-vuotias tyyppi, jolla ei ole hirveästi pakosti muuta elämässä. Mulla on kämppä, jonka mä yritän just pitää, ja mä tarttelen mun pari työvuoroa, ja nyt ne on peruttu. Mä en kuuluisi kassaan, koska mä en olisi koskaan ajatellut vielä siinä vaiheessa, että mun olisi kannattanut liittyä mihinkään kassaan. Niin niiden ihmisten tilanne on niin kuin valtavan heikko, eikä ne ole ne, kenestä me puhutaan. Ja mä ajattelen, että tämä kriisi paljastaa meille sen, että ketkä aidosti tässä yhteiskunnassa on heikoimmilla, ja sitten meidän poliitikkojen tehtävänä on ratkaista se, että miten me varmistetaan, että ensi kriisissä nämä tyypit eivät enää samalla tavalla kärsi, ja miten me voidaan tässä välissä parantaa meidän hyvinvointivaltiota niin, että nämä ihmiset pystyvät olemaan enemmän osallisena ja voimaan paremmin. Kyllä. Tämä on niin kuin tämä Kela, mikä minua pyörii täällä, kun mä oon himassa ja mietin, että miten me voidaan tehdä, miten meidän koulujärjestelmä pitää toimia nyt syksyllä. Entäs sitten Kelan kanssa, miten voidaan? Tämä on niin kuin se, mitä mä käyn läpi päässäni. Ja se on hyvä puoli, koska sitä ei ole tuotu esille. Me ollaan puhuttu koronasta aika monessa jaksossa. Tätä puolta ei meidän keskustelussa tullut esille, koska niin kuin sanoit, tämä ei suoranaisesti tämä tilanne samalla tavalla kosketa meitä. Me voidaan just täällä pohtia sitä, että miten samanlaiset työpäivät on ja vähän valitella siitä, että korkeintaan pääsee kävelylle, mutta se on kuitenkin niin kuin aika hyvä ongelma. Mutta ihan niin, jokaisessa... Mua on ärsyttänyt, että eliksia on kiinni. Että hitsi, mä en pääse mun PT:n kanssa treenaamaan, mun lihaskunto laskee. Mutta kuinka niinku loppupeleissä, joo, se on oikeasti niinku ikävä asia, mutta sitten kun me ajatellaan tätä kokonaista kuvaa, niin se valtava kärsimys, mikä on meiltä piilotettuna, koska me ollaan aika niin kuin etuoikeutettu tässä yhteiskunnassa, niin se vaatii meiltä semmoista niin kuin venymistä ja sen oman niin kuin pahan mielen ja sen pahan olon ja sen aidon niin kuin ikävyyden ja pitkästyneisyyden, missä me eletään, niin sen ulkopuolella venymistä, että me muistetaan ja jaksetaan huomioida nämä ihmiset. Mä oon kysynyt monelta näissä koronajaksoissa siitä, että uskotko sä, että tämä voi toimia katalysaattorina tämmöisille niin kuin just... tämmöisten ongelmien ja valuvikojen korjaamiselle, vai ootko sä toiveikas sen suhteen, vai luulet sä, että me korjataan ne tietyt niin kun isot makroasiat, ja sitten vähän niin kun palataan normaaliin arkeen? No, mä aion ainakin varmistaa, että niissä keskusteluissa, joihin minä osallistun, niin niissä nämä asiat nostaan esille. Me tänään puhuttiin just Ohisalon Marian kanssa siitä, miten meidän on pakko suhtautua asunnottomuuteen ihan eri tavalla, että miten tämä paljastaa meille sen asunnottomuuden ja näiden ihmisten niin kuin valtavan haavoittuvaisuuden näinkin vauraassa maassa kuin Suomi, niin jotenkin, että me ei voi, että nyt on se hetki, milloin me voidaan oikeasti valita, että kiinnostaako tämä tilanne meitä ihan oikeasti, vai ollaanko me vaan ihan sama eteenpäin niin kuin ennenkin. Ja mä ajattelen, että niissä pöydissä, missä minä istun, niin mulla on oikeutta olla sanomatta näitä asioita ääneen, nyt kun mä ne tiedostan.
kun sä oot puhunut. Tämä on aika kova näissä asioissa. Tämä on hyvä. Onneksi. Mä olen tosi tiukka. Mutta sen takiahan siellä on. Sen takia siihen on aika onneksi. Turha sinne on mennä vaan niin kuin jotenkin kuuntelemaan. Et kai siellä, jos on politiikassa mukana, niin pitää yrittää vaikuttaa. Niin. Kuinka paljon inside-näkemystä sulla on siitä, että mikä tämän koronakriisin pinnan alla kytee? Koska nythän tämä menee vähän päivä päivältä ja se menee tosi paljon tämän taudin ehdoilla, mikä on tietenkin hyvä asia, koska nythän se on se prioriteetti numero yksi, mutta kukaan ei ole siis kuitenkaan unohtanut niitä muita vaikutuksia, mitä tällä on. Ja sun pitää katsoa aika pitkälle tulevaisuuteen just nyt nähdäksesi ne, ja kukaan ei vielä ole ihan varmakaan, että mitä tulee tapahtumaan. Mutta kun sä oot puhunut näille ihmisille sun työn ohessa tai ohella, niin mitä siellä on kytemässä? No mä näen, että siellä kytee siis niinku valtavaa sellaista niinku osattomuuden tunnetta ja myös sellaista tunnet siitä, että meitä ei taaskaan huomioida ja mikä on meidän paikkamme tässä. Pahin tässä kriisissä on ehkä se, että siinä vaiheessa, kun lama iskee, me tiedetään, että meidän talous ei tule tästä, niin kuin, että yksi kolmasosa on sulanut pois. Tämä on siis ihan hirvittävä tilanne. Mutta niin kuin, että me tiedetään se, että talous iskee kovaa ihan kaikkiin, mutta kaikista koviten se iskee niihin, kellä on kaikista vähiten ja ketkä ei voi laittaa asuntolainaa tauolle. Että ne, joilla on vuokra, se vuokra pitää maksaa. Että mun niin kuin naurettavan suuri asuntolaina voi olla ihan hyvin tauolla vuodenkin, että se ei ole niin mikään ongelma. Ja tämä on se juju tässä, ja se vaatii sitä, että me oikeasti pumpataan rahaa yrityksiin, varmistetaan, että yritykset ei kaadu. Että vaikka mä puhun aika paljon niin kuin köyhyydestä ja köyhistä ihmisistä, niin mä ajattelen, niin mä en ole niitä tyyppejä, jotka ajattelee, että yritykset on niin kuin pahoja. Mä ajattelen, että yritykset itse asiassa niin kuin tulee todennäköisesti pelastamaan tämän planeetan, koska niin kuin yritykset tulee mahtavia keksintöjä liittyen, tulee innovaatioita, ilmastonmuutos ratkaisee energia-ala. Et mä en näe, että nämä on niin kuin vastakkaisia, vaan mä ajattelen sillä tavalla, että meidän pitää nyt varmistaa se, että yritykset pystyy työllistämään ihmisiä, jotta me voidaan pitää talouden rattaat liikenteessä. Ja silloin voidaan myös varmistaa, että meillä on se veropohja kunnossa, jolla voidaan pitää huolta, että nämä ihmiset pääsee mukaan. Sillä jos massit loppuu kesken, niin silloin tulee niin kuin kovat arvot nousee uudestaan, ja sitten me leikataan sieltä, missä on heikkoa. Toi vikalaus, toi on hyvä muistaa. Näin se on. Yrkisääntö. Kyllä. Tämä oli muuten törkeä hyvä jakso. Onko sinulla Vili vielä mitään tähän loppuun, mitä sinä haluaisit kysyä? Mä yritän just miettiä. Put you on the spot vähän tuohon. Niin, onko sulla nyt jotain, mitä vielä haluat kysyä? Ei, mut se on, mun mielestä se on ihan totta, ja se niinku turha, tai sekin on luultavasti vaan semmoista tietynlaista tietämättömyyttä, että eihän niinku yritykset itsessään harvemmin, on varmaan myös huonoja ja pahoja yrityksiä olemassa, mut yritykset on kuitenkin, PK-yritykset varsinkin on niitä suurimpia työllistäjiä, ja tavallaan se, että ei sielläkään, kyllä sielläkin ihmiset haluaa pitää työntekijät duunissa ja maksaa palkkaa, ja onkin maksanut palkkoja ja veroja kaikki nämä vuodet ennen kuin yrittäjille on maksettu mitään, ja ne on kuitenkin ne firmat, jotka pitää talouden rattaat pyörimässä, ja ainakin niin kuin mitä itse olen huomannut, miten niin kuin kuluttajat on ainakin omia firmoja tukenut, niin on se ollut ilahduttavaa nähdä, että ihmiset on kuitenkin omassa kuplassa on ymmärtänyt sen, miten tärkeät yritykset on, ja ne myös ymmärtää sen, että jos kukaan ei mitään osta niin seuraan 3 kuukauden aikana, niin ei ne yritykset mitään sellaisia rahasampoja ole, että ne jostain niin tekaisee rahaa itsestään, että ne kyllä aika pitkälti luottaa niihin kuluttajiin, ja ylipäänsä siis on näkynyt semmoinen valtava solidaarisuus koko tämän homman läpi, niin kuin ollaan todettu monta kertaa, ja se on, mä uskon, että se on semmoinen voima, joka kantaa pitkälti tämän kriisinkin jälkeen, ja se on semmoinen, toivottavasti se on semmoinen voimavara, joka myös antaa meille mahdollisuuden ratkaista muita ongelmia, mitä löytyy. Sen voisi vähän niin kullottaa. Niin, mä toivon kanssa, ja kyllä mä niinku uskon, tai mä haluan uskoa, mä oon perusluotantani aika optimistinen ihminen, niin kyllä mä uskon siihen, että semmoinen talkoohen, mä inhoan sanaa talkoohen, koska talkoihin edes osallistuu niin kuin, ei talkoissa ole taaskaan mukana ne kaikista köyhimmät tai ne kaikista rikkaimmat, mutta jotenkin mä näkisin, että ajatus siitä, että musta on ollut niin kuin liikuttavaa se mehenki, mutta se mitä mä kaipaan siihen mehenkeen on se, että me katsotaan sen oman niin kuin mukavan kuplan ulkopuolelle sinne, missä on tosi paha olla, ja mietitään, miten jonain päivänä hekin ovat meitä. Mm.
Niin, että me ei ole vaan ne, jotka näyttää muulta jollain tavalla. Että niinku, tai et, niin, et, niin. Et se kupla olisi vielä isompi kuin se, niin, kyllä. Niin. Kyllä, se on musta se, mitä niinku tässä pitää yrittää niinku ottaa irti. Jep, ja toivottavasti tämä nyt ei, mä näin, mulla on susta artikkelin, tai artikkeli, missä sä olit, sut mainittiin, ja just liittyy tähän, että toivottavasti tämä nyt ei vaikuta negatiivisesti mitenkään eurooppalaiseen yhteistyöhönkään, koska se on jotain, mitä tarvitaan tällä hetkellä tosi paljon nyt myös. Mistä mäkin toivon, koska niinku tässä on totta kai se pelko, että ajatellaan, että jotenkin että kaikki jäsenmaat kääntyy enemmän niin kuin vain itseensä, kun niin kuin mikään, kun maailma on niin kuin luonteeltaan sen verran globaali jo, että on niin kuin täysin mahdotonta ajatella, että jokainen niin kuin vaan kypirtyy niin kuin omaan pieneen koloonsa ja siellä möllii. Et mä en niin kuin usko semmoiseen maailmaan, niin mä toivon ja mä uskon siihen, että kyllä tämä tästä vielä. Kyllä. Kyllä tämä tästä. Ihan varmasti, että se kuitenkin, niin tämä ei tunnu maailman lopulta kuitenkaan mitenkään, että tämä on paha. Aurinko paistaa. Niin, tämä on tämmöinen paha hidaste, mutta ei kuitenkaan, ei maailma ihan näin helpolta aivu, että kyllä tämä tästä sitten kohti seuraavaa pandemiaa. Niin, niinhän sieltä tulee, kerran 10 vuodessa joku tällainen, mutta ehkä ensi kerran me ollaan ymmärretty, me osataan reagoida paremmin. Ja ehkä ensi kerralla me ei voi leikata rahoitusta THL:ltä pari vuotta ennen pandemiaa, ja ehkä me ensi kerralla annetaan vähän lisää rahaa tutkimukseen, jotta me voidaan reagoida näihin asioihin, ehkä me opitaan tästä jotain. Niin että ehkä niitä niinku ärsyttäviä nörttejä kannattaa kuunnella, kun ne tulee kertomaan siitä, että näitä pöpöjä on olemassa. Niin, ehkä me jossain vaiheessa tajutaan se, että planeetan kantokyky on tietynlainen. Ja meidän pitää tuo hieman kunnioittavammin tähän planeettaan, jolla me elämme. Jep. Mutta kyllä tämä tästä. Niinku ei tässä mitä muuta tässä on niinku ajateltavaakaan, tai mitä muuta tässä pitäisi ajatella. Kyllä tämä tästä. Se on just näin. Kiitos, kun tulit mukaan. Joo, kiitti. Oli mielenkiintoinen ja hauska keskustelu. Hyvä. Oikein hyvä. Tosi kiva.